Heippa! Missä mun kamera oikein? Tuolla. Moi! Ois toisen videon aika. Täällä on niin kaunis ilma, että mä ajattelin, että mä tuun tänne ulos kuvaamaan, mutta toivottavasti tää tuuli ei nyt ole häiritsevä. Yritin mä nyt laittaa mikin, jos se kuulostaisi paremmalta, mutta katsotaan kuin käy. Mä valitsin tähän toiselle videolle aiheeksi mahdollisuuden. Kun mä ensimmäisellä videolla kävin sitä pelottelua, enkä ymmärtänyt oikein sitä, että miksi se pitää olla niin kauhean haastavaa tää yrittäjäksi lähteminen, niin nyt ajattelin sitten, että josko positiivisempi sävy, että josko mä sitten pohtisin tällä kertaa niin kuin sitä, että mitä mahdollisuuksia mä näen siinä ja miksi mä näen sen, niin kuin, miksi mä tein sen ratkaisun, että mä sitten kuitenkin kaikista peloista huolimatta niin tohdin lähteä ja hypätä sinne tyhjyyteen, niin kyllähän ne mahdollisuudet on siinä se, mikä tekee sen niinkö paremmaksi vaihtoehdoksi. Eli kyllähän se silloin se 50-60, niin se 60 on se mahdollisuudet siellä. Ja tähän ikään kuin tulee jo, niin pitää silleen tietää, että mitä sitä elämältä haluaa ja miten sitä niin kuin itsensä siihen kuvioon asettelee, että kyllä mä hahmotan mielestäni ihan realistisesti ne omat mahdollisuudet siinä alalla ja siinä toimialalla ja siinä niin kuin, kuviossa, mihin mä oon nyt lähtenyt. No sitten kun pohditaan sitä tälle meidän yhteiskunnalliset tai yrityskasvatustasolta ja yhteiskunnalliselta tasolta, niin meillähän tosi paljon, niin kuin viimeksi viittasin siihen median valtaan, niin meillähän tosi paljon painotetaan, varsinkin tällä hetkellä, niitä yrittäjyyteen kuuluvia riskejä. Ja se on totta, yrittäjyyteen kuuluu riskejä, riskien hallinta ja riskien ottokyky ja niin kuin riskin sietokyky ennen kaikkea niin on yksi olennaisimpia osia niin kuin sitä itse ammattia. Taas niin kuin, että se yrittäjyys on edelleenkin ammatti. Niin kyllähän sitä painotetaan niin kuin paljon. Ja meidän kulttuuri, niin kuin jälleen kerran nostan ne omat näkökulmat, mistä mä tarkastelen sitä maailmaa, ne oli ne kaksi asiaa, se sovinismi ja se sisarkateus. Niin kyllähän meidän kulttuurissa on hyvin vahva leima sille, että se kateus leimaa tosi paljon sieltä, mikä myös minun nähdäkseni on sen sovinistisen valtapelin niin kuin taustalla. Ja kyllä se silloin on ihan tavallaan se kausa siinä nähtävissä ja se logiikka siinä taustalla niin ihan selkeä, että minkä takia se mieluummin on sit niin, että jos ei kukaan onnistu, niin sitä pärjää niin kuin vähemmälläkin panoksella siinä vaiheessa. Ja sitten ihminen on luontaisesti sellainen, että jos se jonkun aseman saavuttaa, niin siinä on monta asiaa. Siinä on se muutosvastarinta ja sitten se saavutettu valta, niin siitä luopuminenhan on tosi vaikea. Että kyllä nämä on ihan puhtaasti semmoisia inhimillisiä, minun nähdäkseni sellaisia inhimillisiä syitä siihen, että minkä takia se riskien esiin nosto ja se pöydälle nosto, niin se on huomattavasti helpompaa kerta toisensa jälkeen tumppaa niin kuin hyvät tai epäkypsät ideat sillä, että joo, näin. No kyllä, sehän on yksi keino ja sehän toimii kyllä, mutta tavallaan onko meillä enää varaa olla siinä pisteessä ja että maailma on tullut tosiaan aika suuren muutoksen ja mullistuksen eteen, että nyt olisi syytä enenevissä määrin uskaltaa ja olla realisti tavallaan niiden unelmien kanssa, että pystyy niinku
Et se on myös realismia kulkea unelmiaan kohti. Kun meillä hirveän herkästi osataan painottaa sitä, että niinku, joo, mutta oppa nyt realisti, että ei tosta kyllä nyt, oppa nyt taas ja oppa nyt sitä ja tätä ja tuota, niin se on myös realismia kulkea niitä unelmia kohti. Että se, että miten niitä kohti kuljetaan ja millaisin askelin niitä kohti kuljetaan, niin sehän se on se, mikä määrittää sen onnistumisen niin kuin mahdollisuudet. Et jos ottaa järkeviä askelia, niin eihän se matka tapa ihmistä, se vauhtihan se tappaa ihmisen. Niin kuin, että tässä samat lainalaisuudet toimii minun nähdäkseni tässäkin jutussa, että pitäisikö ajatella esimerkiksi sitä asiaa niin, että mitäpä jos ei tumpattaisikaan niin kuin enää niitä unelmia samalla tavalla, vaan niin kuin rohkaistaisiin kääntymään semmoisen puoleen, joka voisi ehkä auttaa esimerkiksi sen asiassa, että okei, että miten me saadaan nämä asiat. Meillähän on kyllä sitä yritystukipalveluita ja elinvoimapalveluita ja kaikki mahdollisia. Näin on tosi, niin kuin, niitähän on Suomessa kyllä, ei se ole siitä kiinni. Mutta että onko se niin kuin unelman jalostaminen niin konkreettista? Pystyykö elinvoimapalvelut esimerkiksi tai yrityskasvatuspalvelut niin kuin vastaamaan sellaiseen? En tiedä. Ehkä pystyy, ehkä ei. Omalta kohdaltani ei ole pystynyt. Ja takas kukkaruukkuun. Niin kyllä mä ymmärrän sen, että minkä takia ne riskit nousee jatkuvasti niin kuin enemmän pintaan. Jotainhan se taas palvelee sekin ajatus. Mutta mitäpä jos mietittäisiin yleisesti niitä mahdollisuuksia. Ja sitten mä mietin taas niin kuin kulttuuriselta puolelta sitä, että mitä jos meillä onkin semmoinen kollektiivinen muutos vasta, kollektiivinen tämmöinen niin kuin menestymisen pelko, koska menestymisen pelkohan on myös semmoinen sana, mikä hyvin herkästi nousee tommosessa tai tässä yhteydessä niin kuin pintaan. Ja se on ihan totta, että menestymistäkin pitää harjoitella taas pienin askelin. Ei se ole mahdollista. Sä et voi yhtäkkiä hypätä tästä ja olla Britney Spears. Et se ei vaan onnistu. Se ei ole mahdollista. Ja sen näkee kaikissa, ainakin kaikissa omissa konkreettisesti, kaikissa muutosprosesseissa, muutosprojekteissa, mitä mä oon tehnyt, mitä on paljon, niin se on tosi konkreettista, että siellä on pakko, että ne tulee ne tauot luontaisesti sinne, että ei se ole mahdollista hypätä niin kuin, että no niin, valmis. Että se ei vaan mene niin. Niin mitäpä jos me niin kuin entistä enemmän ruvettaisiin niin kuin yhdessä ikään kuin kollektiivisesti tämän suomalaisen kulttuurin sisällä niin kuin entistä enemmän niin kuin kääntämään tietoisesti siihen kannustamisen puolelle ja siihen, niin kuin, siihen semmoisen, niin kuin, että niin kuin viimeksi vaikuttavasti se kysyy, että mitä sitten? Mitä sitten, jos joku menestyy? Mitä sitten? Ketä se haittaa? Niin ei ketään. Se on meidän yhteistä hyvää lopulta, jos me menestytään. Ja mitä enemmän me saadaan niitä sellaisia menestystarinoita siihen niin kuin pohjalle tavallaan johtamaan esimerkillä, niin sitä enemmän me kollektiivisesti myös uskalletaan menestyä. Ja se vaan niin kuin, se olisi tärkeä juttu. Se olisi tosi tärkeä juttu, koska meillä ei ole enää ihan loputtomasti aikaa varmaankaan, pilkku luulisin, niin jotenkin mä näen sen asian niin, että ei ole loputtomasti aikaa epäonnistua. Että ei tästäkään tullut mitään, no ei tästäkään nyt tullut mitään, ei tästäkään taas tullut mitään. Et meillä on niin hyvät turvaverkot Suomessa siihen, että jos se yrittäminen jostain syystä tai toisesta epäonnistuu, mihin pohjimmaisena ja päällimmäisenä ja syvimmin vaikuttaa se, että
että niin mikä se on se viesti, mitä sä itsellesi puhut siitä. Ja tässä tulee se median valta siihen, että jos se media koko aika toitottaa sitä epäonnistumista ja odottaa sitä sun epäonnistumista, niin kyllä sitä odotetaan yhdessä kaikki sitä epäonnistumista. Niin mitä jos enemmissä määrin kuitenkin ruvettaisiin niinku, jotenkin kannustamaan sitä yrittäjyyttä. Ja mitä jos, niinku, et ei se ole maailman loppu. Et jos sä vedät lipat, niin sit sä vedät lipat ja sit sä nouset ylös sieltä. Mä oon omassa elämässä vetänyt niin pahat lipat, että sitä ei moni usko, miten pahat lipat voi ihminen vetää. Ja silti mä oon tässä. Silti mä oon tässä tänä päivänä nyt puhumassa tästä asiasta, että hei, että ei siihen kuollut. Siihen ei kuole, uskokaa tai älkää. Ehkä on raaka yleistys. Jokuhan voi kuolla. On mahdollista, että niin kuin, kaikki toivo menee ja tulee, niin kuin, siitä tulee ylitse pääsemätöntä. Ne on ihan yhtä arvokkaita sikäli ne tarinat, mutta ne on myös niitä valintakysymyksiä. Niin, tää on jotenkin semmoinen kauhea paatos tuli tästä. Tää piti olla mahdollisuus. Tää piti olla niinku tosi hyvä video. Positiivinen henki. Ei. Ihme paatoksella. No, joo. Yritäpä nyt löytää taas jotain positiivista siitä. No se, mitä mä konkreettisesti mietin tästä yrittäjyydestä, niin kohti unelmia kulkeminen, niin sehän on nyt niinku se juttu. Ja mä viime jaksossa sanoin sitä, että se yrittäminen on niinku, että se on ammatti. Se on ammatti siinä, missä se johtaminenkin on ammatti. Niin joo, niin sehän on nimenomaan just sitä, että se yrittäjyys on väline sitä unelmaa kohti kävelemistä. Niin se on väline siihen menestymiseen, se on väline siihen onnistumiseen, se on väline sen mahdollisuuden toteuttamiseksi. Ja se on ainoa konkreettinen väline, koska se jotenkin niin, en tiedä. No voihan se niinku, tavallaan työssä käyväkin ihminen, niin voihan sekin saavuttaa niitä unelmia. Niin onhan niinku, mitä enemmän se vaikka organisaatiotasolta toiselle nousee, tai kuka haluaa niinku, olla jonkun konsernin johtaja, niin varmasti se on sitä unelmien täyttymystä myös sillä puolella. Mutta kun me kaikki ei voida olla sitä. Ja sitten kyllä jotenkin mun mielestä meillä kaikilla on ne omat unelmat ehkä. Mä en tiedä. Onko pakko yleistä? Ei ole pakko. No, kunhan nyt mieti. Mutta joka tapauksessa niin se yrittäjyys ei ole niinku sikäli se päämäärä. Niin se mitä mä mietin, että kun mua jännittää se niin hirveästi ja pelottaa se, niin olisiko se mun oivallus nyt kuitenkin sit se, että tavallaan jätä se sivurooliin, se yrittäjyysasia. Joo, se on iso loikka, se on tärkeä askel, se on konkreettinen juttu siinä, mutta se on silti sivurooli. Et se mihin sä oot menossa, se unelma ja se missio, se visio, se strategia, se kaikki mitä sä oot tekemässä, se on se juttu. Eikä sitä päämäärää ole pakko määritellä. Siinä on iso ero, onko määrätietoinen vai päämäärätietoinen. Jari Sarasvuo tästä just vasta puhui jokunen aika takaperin, että siinä on tosi vissi ero. Ja mä sitä kautta oivallisin. Mä oon ollut aina tosi päämäärätietoinen. Ja se vaikutti siihen suoraan, niin se linkittää suoraan esimerkiksi uupumusta ja tämmöisiä niin sanottuja negatiivisia mahdollisuuksia, niin sen niin kuin skenaarioajattelulla, niin se niin kuin niiden riski kasvaa siinä vaiheessa, jos ei pysty hahmottamaan sitä, että hei, että mille on aikansa ja paikkansa. Esimerkiksi tälle videolle oli aikansa ja paikkansa nyt. Niin kuin, mulla oli selkeä tunne siitä, että okei, että mä voin vetää tämän. Ei siinä, mä pystyn ehkä vetämään tämän. Niin se mahdollisuus,
siinä päämäärätietoisuudessa ja määrätietoisuudessa, niin opi luottamaan siihen prosessiin. Se on kyllä, että se yrittäjyydessä, niin se varmasti on se, niin kuin, että oppia luottamaan siihen prosessiin ja siihen etenemiseen ja siihen, että se vauhti ja tahti ja rytmi löytyy asioille. Et kyllä mä huomaan, että sit kun tulee tosi paljon päällekkäisiä asioita ja sitä hektisyyttä, niin hyvin herkästi käy niin, että ADHD-aivoilla tulee semmoinen, niin tulee se sirpaloituminen siinä, että nyt ei enää niin kuin pysy tää paletti kasassa. Ja silloin se on vaan maadotuttava takaisin siihen niin kuin itsensä äärelle, että hetkinen, mitä mä olin tekemässä. Ja edistettävä niin kuin rauhallisempaa tahtia sitä. Et se on kyllä ihan hyvä ottaa niitä pysähtymisen hetkiä siinä kohtaa, kun rupeaa niin kuin, tuntuu siltä, että lähtee liikalaukalle se homma. Ja se onhan siinä, niin kuin, että se on osa sitä yrittäjyyden vapautta. Se vapaus tehdä niitä, vapaus toteuttaa niitä asioita, niin kuin tavallaanhan meidän hermostot tykkääkin siitä. Meidän stressihän, semmoinen positiivinen stressi, niin sehän on ihana elämän eliksiiri. Mutta sitten kun se keikahtaa niin kuin liian isoksi ja liian pitkälle, niin sittenhän siitä tulee niin kuin kuluttava voima. Niin tavallaan kyllähän siihen mahdollisuuteen, se vapauden mahdollisuuteen sisältyy myös se sirpaloitumisen mahdollisuus. Se voi olla, että se ei pysy käsissä, mutta ei se mitään haittaa. Hetki stop, niin kuin pysähdy, rauhoitu, otapa hetki niin kuin takaspäin ja pysähdyt siihen ja niin kuin mietit, mitä olit tekemässä. Niin sillähän se hoituu. Se on ennen kuin se on riippumatta siitä, että mitä sitä työkseen tekee, niin kaikki haasteet lopulta, se sisältää myös sen mahdollisuuden. On myös mahdollisuus onnistua. Niin kyllä mä näkisin, että ehkä nyt kannattaisi kysyä niin kuin ennemminkin itseltään sit niin, että mitä sitten, jos mä onnistunkin? Joo. Se on mahdollista. No niin. Mutta tämmönen pohdinta. Kyllä siihen niinku liittyy hyviäkin asioita paljon. Ja kyllä se kyllä mä silti jaksan uskoa siihen, että kyllä se enemmän varmasti antaa, mitä se ottaa. Ja on se totta kai toisinkin päin mahdollista. Mahdollisuus on negatiivinenkin mahdollisuus, mutta mihin sä uskot? Ota sieltä sisäisestä voimasta se irti. Ja lähde kulkemaan pieni askelin kohti sitä. Joo, näin mä tän ajattelen. Ja näin mä tän päätän. Hyvä. Kiitos. Seuraavalla videolla taas. Moi moi!